PCA Finland tarjoaa laadukkainta ja monipuolisinta PT-koulutusta. Asiantuntijamme auttavat sinua urallasi eteenpäin. Meillä kehityt parhaassa seurassa. Tervetuloa mukaan! PCA Finlandin personal trainer-koulutus on 300 tunnin kokonaisuus. Monipuolinen ja kattava paketti personal trainerin työkaluja. Koostamme koulutuksen muutamasta tärkeästä isosta palikasta ja teoria on mistä aina lähdemme liikkeelle. Fysiologia, anatomia, valmennusosaaminen, kaikki nämä teoriapohja ensin alle, sen jälkeen se viedään käytäntöön, jotta personal trainerina sinulla olisi parhaat työkalut sitten viedä asiakkaiden kanssa tavoitteita eteenpäin. Eli asiakas on aina tärkeä, kun mietitään, mitenkä koulutusta tehdään, eli mitenkä pystyt viemään sen oman oppisi asiakkaalle järkevällä tavalla. Koulutuksessa on myös tärkeänä osana liiketoimintaosaaminen. Siinä opetellaan yrittäjyyden perusasioita ja yritystoiminnan perusasioita. Mietitään, kuinka yritys toimii myös työntekijän kannalta, eli työntekijätaidot on myös tärkeä osa kokonaisuutta. Personal trainerin toimiminen on yksi tärkeä osatekijä, eli käydään läpi sitä, mitä personal trainer toiminta on teoriassa, mutta myös käytännössä. Ja käytännön läheisyyttä tulee paljon myös sitä kautta, että meillä on personal trainer vierailijoita ja muita asiantuntijoita, jotka alaan liittyvät. Jos joka päivä on valmis oppimaan uutta, itse kehittämään ja katsomaan ympäriltä kehitysasioita, niin silloin voi tulla hyväksi personal traineriksi. PCA Finlandin koulutus antaa siihen hyvän pohjan ja siitä on sitten hyvä lähteä viemään asioita eteenpäin. Meillä on tarjolla jatkokoulutusmoduleita, työllistymismahdollisuuksia ja niitä myös haetaan sitten meidän organisaation ulkopuolelta. Kiinnostuitko personal trainer-koulutuksesta, tulevaisuudesta tällä alalla? PCA Finland tarjoaa sinulle siihen mahdollisuuden. Mene nettiin, tee hakemus ja sen jälkeen odottele sinun ottamaan yhteyttä. Katsotaan haastattelun kautta, onko sinusta personal traineriksi, onko se sinun tulevaisuus. Jos tarvitset rahoitusapua, sekin onnistuu. PCA Fund mahdollistaa myös stipendin hakemisen. Jos kiinnostuit koulutuksesta, olet tervetullut. We want you.